Sitten Mersun lentolähtö ja lasku. Ne on asioita, jotka on niinku tuottanut sitä tuskaa oikeassa maailmassa, tuottavat tuskaa helposti tässä. Nyt kun me puhutaan koneesta, jossa on melkein 1500 hevosvoimaa, 3000 kiloa vähän yli painoa, 3-metrinen potkurilapa ja vaaksan verran varaa siihen kenttään, ettei se ota kiinni. Se vaatii niinku oikeata harkinta. On kaksi tapaa lähteä Mersulla lentoon siis. Se on perinteinen tapa, jossa kaasua annetaan hitaasti sinne. Ensinnäkin sulla pitää olla laipat kokonaan ulkona, kannuspyörälukko päällä ja aletaan antaa kaasua hitaasti sinne. Silloin tapahtuu niin, että kiertoliike tapahtuu ensin toiseen suuntaan, kannuspyörä nostaa ylös niin toiseen suuntaan. Eli jalkaohjaimilla ohjataan koko ajan. Sauvaan ei saa koskea, koska siinä vaiheessa, kun rupeaa sauvaan koskemaan ja on niin vähän nopeutta, niin se aiheuttaa yleensä niin kuin koneen rämähtämisen tuohon kohtaan tuonne mäkeen. Toinen tapa sille lentoonlähdölle on se saksalaisten lentoonlähtö, jota sanotaan myös porilaisten lentoonlähdöksi. Eli siinä samalla laipat täysin ulkona, kannuspyörä lukittuna, mutta kaasua annetaan määrätietoisesti nopeammin sinne. Sillä tavalla, että vaikka kannuspyörä on maassa, niin pitää olla täysteho päällä. Se aiheuttaa sen, että 90 kilometrissä kannuspyörä nousee ylös, niin siinä vaiheessa kone rupeaa kiertämään vain ainoastaan vasemmalla. Että silloin se kiertoliike korjataan pitämällä oikealla jalalla vastaan. Siis kyse ei ole siitä, että sitä käytettäisiin sitä polinta, vaan pitämällä vastaan. Ja kun kone rupeaa kentällä kiertymään sen jälkeen oikealle, koska todennäköisesti tulee annettua liikaa jalkaa, niin sitten korjataan vasemmalla jalasta. Ja nämä liikkeet pitää olla rauhallisia, eikä semmoisia nopeita, koska se aiheuttaa koneen sit kiertämisen ja kaatumisen kentällä. Sitten koko ajan on se, että kun polkimilla ohjataan, ei kosketa sauvaan, ja silloin kone pyrkii kentän päässä jo itse ilmaan, eli sen tuntee siitä, kun se rupeaa jo kevenemään. Siinä vaiheessa otetaan kone haltuun, otetaan irti se kentästä, laskutelineet sisään, ja sen jälkeen laivat sisään. Se on siinä. Laskeutuminen. Laskeutumista on kahta tapaa myöskin. Se mikä on perinteinen suomalainen laskeutumistapa, eli lasketaan 170 lasissa laipatulkuna, kannuspyörälukko vapautettuna 170 lasissa 3 pisteelle. Se vaatii taitoa siinä mielessä, että koneen ohjattavuus 200 kilometrin jälkeen on huomattavasti heikompi. Suuremmissa nopeudessa, mikä se tahtoo kaatua siitä. Toinen tapa on saksalainen tapa, eli ajetaan samalla laipatulkona, kannuspyörälukko vapautettuna, mutta veto päällä. Eli ajetaan veto päällä niin, että päälaskutelineille laskeudutaan 250 lasissa. Ja sen jälkeen kone yleensä siinä pomppaa kerran, kaksi, kolme. Vasta sen jälkeen pomppiminen on rauhoittunut, sitten otetaan kaasu pois. Silloin kone tulee varmasti ehjänalaisesti. Sitten kun se kaasu on otettu pois, se koneen perä rupeaa laskeutumaan alas siitä, niin sen jälkeen otetaan taas polkimilla se haltuun. Eikä ohjata sauvalla sitä. Ja sammuttaa haltuun. Ei se ole sun kummempi.